haavitettaan lonkeroa täällä. Hyvä, hyvä. Kalamiehillä on tapahtumia heti aamusta. Kato. Hieno. Ulja se on. Saalis. Hei, tuu rattiin nyt. Nyt on vene. Nyt menee hei potkuriin siinä. Nätti. Ihan on nätti mittakala. 2,5. On 2,5. No, varmaan 3. Ei olepa joo. Tuo on ihan nätti 60-65. Ei oo aika pirteä poika on. Joo, mutta ota se haavi käteen. Onpahan kala. Ihan nätti, ihan annas vähän melkein löysää, että se irti. Meinaa aika pirteä vielä. Se ei oo kauhean hyvin kiinni tänään. Ei se enää irtoa, jos ei... Ei oo vielä haavitsemiskunnossa. Ihan hyvän kokoinen. Nätti on. Vituusia. 3 kilon kala. 4, ei, mutta on toi 3. Voi. Se 3. Se ei oo haukku. Eikö tää on... Ei se kauhean iso näin. Taimen on kumminkin niin. Mistä kohtaa se tuli? TV. Niin aika läheltä venettä se iski. Voiko heittää johonkin? Se menee nyt tuo aika lailla. Otetaan tää ylös nyt edes. Katsotaan minkä kokoinen se on. Aika vahvan tuntunut, vaikka se kauhean isolta näyttänyt. Kato! Jumalauta, kyllä pirteä poika. Kuulitteko te sanoja? Vähän jarrua kiristä. Väsytä tänne kunnolla. Haavikas nyt. Voitais saada se hyppäämään tässä veneen vieressä, niin mä otan ilmasta. On se nyt se kala. On. No se ihan tonne 2 kilon kalaa varmaan. Nyt se ruppees kohta olemaan varmaan aika haavitsemiskunnossa. Ei oo kauhean iso, taitaa saada vapautensa. Ja se vähän näyttää siltä. Joo. Se hänkäs tälle puolelle niin. Onpas aika pirteä poika niin. Se on muuten... Aika erikoislainen. Oh. Otatko sä sen ennen kuin se... Ai se on kiinni.
Ilman kossulit. Joo. Se on tintti. Ei oo iso, mutta laks kuitenkin niin. Joo, istutti sen jälkeen kun uistinirkot tuolta levästä. Joo. Otetaanko haavin kautta se niin? Raivokas on. Pitäis täytyy vähän aikaa saada. Mihin väriin se tuli? Luomu. Täh? Luomu. Kirkeä on. Kato, tuli noin. Tuli kiinni. Sen saa varmaan aika lailla saman tien päästä takaisin. Saa laittaa takaisin. Pieni. Hyvä, hyvä. No niin. Nyt oli hyvän kokoinen hei. Kyllä tää varmaan ihan mittakala on, juu. Kokeiles vähän heittää vielä tonne päin. Täh. En mä tiedä, katsotaan minkä kokoinen tää on. Ettei. Onhan se. Voi vittu kuka hieno. Otakseen haavi? Mitä? Otakseen haavi? On mittakala sieltä hyvästi. Jaa. On se täällä varmaan parin kilon kalaa. Ei se mikään älytön kyllä. Eiku palata? Sanois mä jotain, missä se kala on niin? Se on kyllä hyvin. Tää on pieni juu. Nyt on vähän myöhemmin. On näköjään tirheessä kunnossa tämän. On näköjään aika tommosia hyväkuntoisia niin. Misäs ne piirit? Viittikö sä irrottaa se? Irrotatko sä? Onko? Oo. Kato! Tuplatärppi. Joo. Siinä on Samulla tirrukka Tuntuu vaan aika pieneltä. ja siellä on Jarkolla toinen tirrukka. Vapautetaan tästä
Yksi kala. Kato. Se on viisi. Se on. Olisiko mitta? Otetaanko haaviin vai? Ota vaan ja. Se voi olla mittakalakin. Aivan. Se on tommonen 50 senttinen varmaan. Vekkuli toimii ihan kivasti. Se on ihan nätti kala. Otatko ruokakalaa vai? Kyllä mä joudun ottaa varmaan. Aina senttiä. No se on tommonen 52 senttiä. Kato, koukkujen kanssa. Vei sen suuhun. Miten se meni? Lähti lenkistä. Viisi kakkonen, 53. En mä voi. Mulle.